Aha, ei paljon opittu valinnan varaan. Vittu, ei paljon saanut äänestää. Se oli vaan tuli. Se on tuo. Aha. No se on, no vittu, ei ole paljon valinnan varaa, ei paljon muilta kysyä. Tää on aika lailla vaan, että tapaa. Stick on boo, vittu. Emme mikään FBI-himme. Let's go my brothers, joo. Yeah. What? Missä vittu on tää? Botti yritti tappaa meikä heti alussa. Ootsä se... Vitun geipi botti, vitun geipi botti, vittu oot saatana. Minkä ihmeen takia täällä on kanoja sisätilassa? Mistä minä vittu? Kolme tyyppiä dead. Mitä vittua sinä oot jo käreissä? What the fuck? Me tappoi kanaan ehkä sen takia. Jos ei vittu näillä lähde, vittu ei lähde. Miks täällä on vittu kanoja ihan oikein? No sanoppa muuta kato. Vittu mikä ääni, ting! Missähän tällä tapahtuu ääks? Että me oon tappanu monta niinku ilman, et me oon kuollu ite. Ui vittu, kolme kerralla. Nyt ei kerralla, mutta se putteo. Nice. Ja paska vitut tappa, kuka ne tappoi? Vittu yhensä, miten ne mukaan kerran? Missä vitussa tapahtuu tää oikein? No nyt sain vittu suoraan päin. Oi vituun kyrpä vittu. No se ja kaksi muu. Missä tapahtuu? Ai no nyt tuli ekaan kuolema. Vittu mennäs lähtee henki, onneks osuin päähän. Tuu. Vittu selän takaa runkkarit tulee vittu. John Lee kuoli sinne. Vittu nää kaks pistoolia hyvä. Saattaa on hyvä. Yksi kuolema, 12 tappoa. Vittu! Anta kanoja. Vittu! 4-6 tappoa, ei vittu käydä kuolemaa vielä. 6. Juu. 7. Vittu sinähän oot kärjessä siitä. Ei vittu, nyt tuli henkilö. Kyllä sitten kun saa totuteltua niin kuin johonkin aseeseen, niin ihan fine, mutta... Kyllä. Sitten jos se vaihtuu koko ajan, niin... Noni. Noni. Ui.
Mutta kyllähän niin huonoa shootingia, että ei voi olla totta. What? The fuck? Mitä tapahtuu? Bullshit! Sitä tapahtuu. Shit. Vittu osuu tuohon paskaalle. Oi vittu miten nätisti. Jai. On pakko myöntää, että oli kyllä vittu vien. Ei näy kuin kanoja taas vaihteeksi. Vittu. Miten ne on noin vituun tarkkoja? Ja miten välillä itse on niin paska? Se on sekin. Mistä muuta? Ai mun perse, mun perse! Ass on fire. Real outfit, ass on fire, ass on fire. Oh shit! Yritit tulla puukalla. Ai fuck you! Joko kuolema oli. Mm-hmm. Very nice. Very nice. Vittu kaks peräkkäin. Oho. Onko kuumottamaan ihan. Sen sniperi kanssa siitä. Ai! Kolme putteja. Neljä putteja. Vittu ei mitään. No vittu tuo paska. Jaa, varmasti tulee tuota joku. Tästä ei. Sellainen tulee jäänyttä pittu nurkanta. Siis välillä, siis noi... Välillä on ihan mahdollisia, mutta välillä on niinku ihan uskomattomia, miten noi ampuu. Joo, joo, joo. Miten vitus tuo liikuukin tolleen? What? Ei, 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 ei. Fucking chicken. Me osu es kanaa. Kyllä. That was a dick shot. Ai niipä tietysti. Ai vitu vittu. No name, no problem. Mitä vittua? No mitä vittua? No älä. Oho, oho. Tappoiks me... Taisin tappaa oman. Aha. No näin. Näin me olette nää taas. Onks tää se missä me oli? Joo! Terveisiä persestä. Same to you, bit. Ai täällä on joku tämmönenkin meistä. Hello. How you doing? Ja täällä on koko meidän tiimi täällä paikassa. Niin on. Ai! Vittu, saipata päässä ton pituun mulkuun, saatana. No, no, no problem. No vittu, ei oo enää. Pelli miu tapoo.
Kyllä on, saatana. Nice shot. You killed one. Ja juu, joo, kyllä. Vittu, katso, first place winner. Kuka? Sinä. Ah? Mä tulin toiseksi. Katohan toi kill ratio. Me molemmat. No nyt. 42 ja 9. Ja meni, rank 2. Meni ihan päin vittuakin vielä. Rank 2 tuli, tuliko sulle? Joo. Joo. Me sai Predatorin näköjään. No voi vittu. Mitä vittua se nyt sit tarkoittaa? Aha, ei taas ollut vittu mahdollisuutta valita vittu mitään. Vittu ei todellakaan ole. Kysytä perki. Mielipiteet. Terroristit saatan. Eikö me taas katsoa? No niin. Terve. Sä tahdo ostettua mitään. No en vitussa, sinne meni. Kyllä. Kolme perää. No niin. Tää roundi on varmaan minulla sit sellainen, että... Vittu! En saa, Mene nyt vittu sinne ylös sitä, saa. Siis mit... Okei. Okay. Missä jytii se? En mä näe, tietysti. Oi vittu, se lenti seinään tuo jätkä. Tuo, täälläkin on kanoja, me en niinku ymmärrä tätä... Petisee kanoille. Niin, tää on kattuu mopissa on kanoja. Here we go. Älä perkele yritä sillä sniperillä tuhri. Oi vittu. Kuulostaako se hukkunut tuon äänen kanssa? Ai saatana. No. Kyllä se haulikokin on aika nätti läheltä. Tappaa niinku samaa tietä. Vittu se näin niin monta sataa metriä. Mm-hmm. Näällä niin monta sitä on. Näällä näin kohta perseellä niin vittu. Vittu. Tuolla oli kämpissä yksi jätkä. Ei enää. Aha. Joku alkoi rampoilee puukolla näköjään. Ai! Vittu, se oli siinä. No joo, selää pituun takaa, vittu homopas. Kää haulikko ois näistä hyvää. Se on se tota... Näköjään tuo. Damage on ainakin suuri tässä, shotguns. Tuo 2-1, 3. Vittu, tää on vissiin paras asekko pelistä tässä äkkiä. Joo, jos sillä vittu osuu. Joo, tappaa yköisestä kaikki. Niin, tappaakin vittu, ja noin tappaa minun vittu homot. XM1014 on sitä paras. Vittu, kyllähän losaatte. Nice.
Missä ne nyt taas niinku riehu? Vittu kun tää alkoi aika kovaa. Ammuin hutiin, niin se oli siinä. Joo, niin minä käyn. Vittu kaks perää! Voi vittu! Kolme. Ihanko niinku oikeesti? Neljäs peräkkö. Nyt on kunnon killstreakki menossa. Ja seuraava vasta siihen. No vittu, ihanko tällä tonne osui? Kuus, vittu ei! Kuus peräkkäin sai, täyttämään tappo. Menee kyllä niin tuto päin persettä. Tuo haulikko on kyllä siinä. No älä. Tuo sillä kun lakahtaa, niin se on pittu game over. Onks sullakin haulikko käytössä? On totta. Miten saatana taas? Älä pompis siinä. Se on kanojen homma. Ei pituun pittu. Mitä hevon vittua taas? Vittu samaako paska meinaa tappannut taas? Really? No joo. Sillä lailla. Juu. Oi. What? Elään vittu takaa. Kyllä. Oh, vittu kolme ihmistä. Samoin. Olisipa ollut haulikko. Mieltä vähän on. Miten tonne pääsee? No niin. Hauppidee sen vittu. Tuo monta kokutia se pitää laukkoa tuohon tänne vittu pip. Oi vitun kyrpä perse. Pam pam pada bam. Mihin sä lähet? Vittu runkku satana desertti. Ai no niinpä tietysti minun perseet. No nyt oli kyllä niin huono sihti, että ei oo paljon puolusteltavaa tässä. Älä lääkkiä taas sillä pikkupyssillä. Joo! Oi! Tulehän! Miks
on 4 potkea. Nois. Huumatta seuraava vaihe. Ei oo todellista. Tää tähtäin on paska. Very good. Good shot. Seittävän potki. Ai mulla ei oo enää haulikko. How the fuck? Terrorists win. Hoho, vittu! Taas voitit, vittu. Nyt tuli kyllä kuoltua niin monta kertaa, että tää huppuu. No vittu, mitä tuli 20 vittu kertaa. Miten tästä voi lähteä tästä jutusta pois? Tuosta pana eskiä. No niin. Se ei tarvi painaa enää.